vittu täällä on paskasti. Tuota pikkusiskolta peili, että mä voin näyttää teille, kuinka mahtavat ja innovatiiviset setutit mulla on tässä videossa. Mä oon teppannut tota puhelimen seinään, että mä saan tän kuvattua tän videon, niin vittu. Joo, nyt on luovat keinot käytössä. Terve taas kaikille, jotka tätä videota kattelee nytte. Terve! Mä en oo pitkään aikaa tehnyt minkäänlaisia videoita tänne kanavalle, en kohta vuotta oo tehnyt. Ja se syy miksi mä en oo tehnyt on vaan se, että mä en oo jaksanut. Eikä mulla oo myöskään ollut minkäänlaisia hyviä vittu tossa joku kärpän. Ollut minkäänlaisia videoideoita, niin sen takia en oo tehnyt, mutta nyt tässä jonkun aikaa sitten sain semmosen idean, että kun siis Matukkahan on lopettanut perseilyn ja alkanut tekemään vissiin jotakin oikeita juttuja ja Aesta on vittu kuollut. Niin niin mä kelasin, että mä voisin nyt tässä sopivasti tehdä rant-videoita, kun niitä kukaan muu ei tee. Ja Teppoa ei lasketa. Tai siis mä en varmaan tee tästä mitään sarjaa, mutta mä kelasin vaan, että mä voisin tästä yhdestä vittu äijästä tehdä videon, kun tää on, niin tästä saa helposti videon tehty ja tässä on paljon kritisoitavaa. Niin tästä nyt, mä nyt ränttään, tästä nyt tehdään video, tai siis minä teen videon tästä, nyt vittu. Mutta ei kai siinä, tai tässä nyt ole paljon muuta esiteltävää, mennään ihan suoraan vaan ensimmäiseen aiheeseen, eli kuka vittu on Testo-Osku. Testo-Osku on siis tällainen vittu. Testo-Osku on siis tällainen somevaikuttaja tai tällainen some-influensseri, joka harrastaa kehonrakennusta tai harrasti kehonrakennusta. Se lopetti sen, jonka jälkeen se alkoi harrastaa nyrkkeilyä kuukauden ajan, jonka se myös lopetti ja jonka jälkeen se alkoi harrastaa taas kehonrakennusta, jonka jälkeen se alkoi roinaamaan, jonka jälkeen se lopetti kehonrakennuksen ja aloitti taas nyrkkeilyn tuossa järjestyksessä. Testo-Osku tekee TikTokia ja YouTubeen lähinnä kontenttia, se tekee sellaisia edittejä itsestään ja sitten YouTubeen se tekee lähinnä tuollaisia vlogeja. Tuommoista fitnessiin liittyvää sisältöä. Mä en tuu tässä videossa hirveän paljon kritisoimaan Testo-Oskun kontenttia. Kyllä mä nyt sitä vähän tuu sillä lailla kritisoimaan, että vähän, että mistä aiheesta se joskus tekee videoita, mutta mä en tuu esimerkiksi niiden laatua kritisoimaan tässä tai sitä, että miten ne on editoitu, koska mä en itekään osaa hirveän hyvin editoida. Ja mä en tuu myöskään tässä videossa kritisoimaan sitä, että millä tavalla Testo-Osku treenaa, koska mä en osaa sillä lailla oikein sellaisesta antaa kritiikkiä. Koska kyllä mä itekin käyn salilla kerran kuukaudessa, mutta mä en oo sillä lailla se on mä oon erittäin kasuaali siinä. Mä en oo hirveän tietoinen mistään sillä lailla, että mä osais oikein kritisoida sellaista, niin mä käytännössä jätän sen sitten niille, jotka vittu tietää mistä ne puhuu. Tuun tässä videossa enemmän kritisoimaan sitä, että mitä Testo-Osku on tehnyt ja sitä, että miten hän on kritiikkiin vastannut. Yläikäraja on 10 V ja mun vetää mieluiten perseeseen. Testo-Oskua siis syytetään siitä, että hän olisi laittanut 010 ja 09 syntyneille, tai siis pyydellyt 09 ja 010 syntyneiltä tytöiltä tällaisia seksuaalissävytteisiä kuvia Snapchatissa. Muistaakseni mä en tiedä, onko se muuallakin pyydellyt, mutta se pyydät 010 ja 09 syntyneiltä tytöiltä tällaisia seksuaalissävytteisiä kuvia sosiaalisessa mediassa. Silloin kun hän itse oli 16 vuotta vanha ja täyttämässä 17 vuotta. Jengi huhuu sitä, tai puhuu paljon sitä, että se tekisi tätä vieläkin. Me tullaan palaamaan vielä siihen. Tää koko homma tuli ensimmäisen kerran, tai otettiin esille tuolla Redditissä. Ja yleensä kun joku väittää netissä jotain, niin kannattaa olla sillä lailla skeptinen, koska kuka tahansa voi netissä väittää mitä tahansa ja varsinkin jos ei ole sillä lailla oikein mitään todistemateriaalia, niin kannattaa sillä lailla kriittinen. Mutta siitä Testo-Oskua syytti moni ihminen samoista aiheista tai samoista asioista. Mun muistaakseni meni tällä lailla, että Testo-Oskua moni syytti Redditissä samoista asioista tai sanoi, että kertoi tämmöisiä samanlaisia tarinoita, että se on puhunut
nuorille tytöille tällä lailla niin sopimattomalla tavalla ja tällä lailla näin. Testoskusta myös vuodettiin tällaisia, niin kuin, tai nämä kuvat, mitä se oli Hue mukaan laittanut. Nuohan on periaatteessa sellaisia, että ne vois olla sillä lailla, että ne on editoituja tai että ne on jotenkin, niinku, että se niinku, alkuperäisen kuvan konteksti voi olla joku ihan muu käytännössä ja sitten että joku on niinku, vaan jakanut uudelleen sen kuvan ja sitten lisännyt siihen tekstin tai sitä se on jotenkin muulla lailla editoitu, mutta käytännössä Naola lyötiin Testoskun kohdalta arkkuun siinä kohtaa, kun Testosku itse niinku, murtui ja myös, että se on laittanut näitä kuvia. Tosin se myönsi tai sanoi, että tai siis väittää, että se on laittanut nämä kuvat silloin, kun se on ollut 15 vuotta vanha tai 15-16 vuotta vanha. Jengi ei oikein usko enkä mäkään sillä lailla oikein usko, koska näistä kuvista, jos me oletetaan, että nämä on vittu, että nämä ei ole editoitu, niin niistä huomaa se, että jos me oletetaan, että näitä niinku kuvia konteksteja ei ole mitenkään muutettu tai että tekstejä, mitä tuossa lukee, niin ei ole lisätty jälkeenpäin tai että ne on oikeasti laitettu niinku nuorille tytöille, niin siitä huomaa, että nämä ei ole todennäköisesti laitettu silloin, kun Testosko on ollut 15-vuotias. Ja me tiedetään, miltä Testosko on näyttänyt silloin, kun hän on ollut 15-vuotias, koska tää vitun Oranki on laittanut semmosia progressikuvia tai semmosia progressikuvia, missä näkyy, että miltä se on näyttänyt, kun se on ollut 15 vuotta vanha ja miltä se näyttää, kun se on 18 vuotta. Niin sitä vittua niin voi päätellä, että onkohan se ollut kenties pikkusen vanhempi, kun se on laittanut nuo kuvat. Jengi myös syyttää Testosta, tai moni niin sanoo, että se tekee vieläkin. Mä oon itse löytänyt tästä sillä lailla niin oikein mitään niin muuta todistetta kuin sen, että jengi väittää näin, mutta tai siis en löytänyt ennen kuin mä löysin tämän kuvan, jossa niinku näkyy että se on laitettu niinku tämän vuoden kesäkuussa. Kattokaapa vittu. Kattokaapa mitä tuli editoidessa vastaan. Niin. Sekin voi periaatteessa olla niinku kusetettu homma, että jos on niinku vittu, että sitä ei käytännössä niinku näe, että se on laitettu alaikäisille tai sillä lailla sitä ei voi oikein muuta todistaa kuin vaan se, että se sanoo, että se on laitettu, mutta se ei oikein voi sillä lailla oikein todistaa sitä, niin se voi käytännössä olla niinku kusetettu homma tai sitten se, että se olisi ollut vanhempi kuva ja sitten se olisi jakanut sen uudelleen ja sitten näyttänyt, että tää on nyt tullut. Täytyykö te miten mä meinaan? Mä koitan demonstroida sitten tai koitan niinku editoida tämmösen pätkän, missä mä niinku demonstroin, että jengi tietää, mitä vittua mä meinaan. Mun pointti on se, että se voi olla kusetettu, mutta mä en sillä lailla oikein usko, että se on kusetettu. Älkää ottako näitä mun hommia ihan niinku minä faktana, että mä ite uskon, että se laittaa 09-10-vuotiaille noita ja että se on laittanut nuo vanhempana, tai se, että se ei ole laittanut noita 15-vuotiaana. Vittu. Uskon siihen, että hän ei ole laittanut näitä kuvia silloin, kun hän on ollut 15 vuotta vanha, vaan uskon siihen, että hän tekee tätä edelleen ja siihen, että hän tekee laittaa nämä kuvat vanhempana kuin 15. Vanhempana laittaa nämä kuvat. Mutta älkää jos sinä tätä nyt kattoo joku, niin älä ota tätä minä faktana, koska nämä ei ole faktoja. Nämä voi käytännössä olla niinku jotenkin feikattuja tai että on mahdollista, että on jätetty jotain asioita pois, mutta mä itse usko siihen, mutta älä ota niinku vittu minä faktana tätä sitten. Tää on niinku spekulointia suurimmalta osalta. Mutta yksi toinen asia, mitä Testosko on tehnyt ja mitä ei mun mielestä oteta sillä lailla yhtä paljon esille, on se, että se oli hakannut vissiin jonkun 010, vai mä täysin tarkkaan muista, että oliko se 010 vai 08 syntynyt pojan, minkä se oli hakannut, mutta jonkun Jonnes oli hakannut, muistaakseni tai tietääkseni sen takia, että sillä olisi ollut näitä Testoskun kuvia. Testosko, mä en sillä lailla oikein ottaisin varma, että onko tuo niinku tarina sillä lailla täysin totta tai että onko tuo, tai mä en voi todistaa sitä, että tuo olisi se syy, miksi Testosko on hakannut se, mutta no ainakin huutaa tai puhuttiin Redditissä. Tähän aiheeseen liittyen on niinku vuodettu tämmönen video, missä Testosku märisee sitä, tai valittaa siitä, että se on joutumassa oikeuteen, koska se on hakannut tai siis lyönyt jotakin 08 takaraivoa. Koska siis vittu yksi ja vittu puoli vuotta sitten mä pahoinpitelin Charlinin koulussa 08 nimeltä
Löin häntä takaraivoon ja nyt 1,5 vuotta myöhemmin poliisin mielestä tämä on vakava asia. Eli mä joudun oikeuteen sen takia, että mä 1,5 vuotta sitten vittu löin yhtä 08 takaraivoon. Mikä on muuten mikä on pillumaisen paikka, minne sä voit tosta lyödä. Siis takaraivo. Ja Testoskusta on myös tämmöinen video. Tää ikoninen video, missä sitä pyydetään polvistumaan, koska se on hakannut jonkun Jonne. Jonkun lapsen on hakannut. Noniin, Fodo. Miksi kaikki kappoi? Fo! Fo! Hyvä. Mistä pyydät anteeksi? Siellä mä hakkasin. Teet sä sitä enää ikinä? En tää. Etkä käy kenenkään 0,10 päällä ikinä? En. Vittu sä oot pillu! No niin, kiitos. Tää ainakin väitetysti hakkaisi jonkun lapsen. Mulla ei sitä videomateriaalia, missä Testos kun hakkaa lapsen, niin mä en voi käytännössä tätäkään todistaa, mutta tää aika todennäköisesti on näin käynyt. Mulla olisi ollut ideana reagoida tässä kohtaa Testoskun vastauksiin tai siihen, että miten se on vastannut näihin kaikkeen syytöksiin. Tai siis, no en mä tiedä, onko miten se on vastannut näihin hommiin. Mutta Testoskun TikTok-tili bännättiin ja sieltä lähti ne kaikki videot helvettiin. Mä en ehtinyt niitä tallentaa, niin mä en voi käytännössä nyt näyttää oikein niitä, mitä mulla olisi ollut ideana tässä, mutta sitten mä hoksasin, että se oli siellä Packed Housessa ja siellähän jengi otti tää asia esille. Ja siellähän se vastasi käytännössä samalla lailla, että niin, vittu. Se vastasi siellä sillä samalla lailla, miten se on näissä videoissa vastannut. Niin mä kelasin, että mä voisin käytännössä reagoida sitten niihin klippeihin, mitä sieltä on otettu. Koska se vittu on vastannut. Nyt vittu reagoidaan, saatana. Monet on sanonut ja kutsuu sitä, että mä oon joku pedari, vaikka mä oikeasti tykkään pikkulapsista. Se on tullut semmoiseksi tosi vaikeaksi asiaksi myös itselläni käsitellä sitä, koska mä tiedän, että mä en oo sisimissään semmonen ihminen, mitä monet luulee mua netissä. Että jos sä olet sä ahdistellut niitä siis onko ne lapsia vai? Netissä mä oon silloin nuorempana. Siitä on todiste. Siitä on todiste. Joo. Et sä oot ahdistellut lapsia? Joo. Lapsista? Nuorempi. Mä en ollut 18 Ei, mutta ei sit oo kauan. Minkä ikäisiä ne lapset ollut? No ei ne ollut ihan lapsia, mutta ne oli jo silloin just teinejä. Silloin mä olin ite 15-16, niin ne oli jotain 3. Mun mielestä se ei auta hirveän paljon Testoskun asemaa se, että se olisi ollut itekin lapsi tai 15 vuotta vanha silloin, kun se näitä laittoi. Koska no jos oletetaan, että Testosko, niin kuin se itse väittää tuossa, niin olisi ollut se 15-16 vuotta vanha ja sitten laittanut 09-010 syntyneille näitä painostanut heitä laittamaan hänelle näitä vitun kuvia, niin Testoskon oli silloin tää on nyt 18 vuotta vanha. Sitten jos olisi nyt 0-10 on 14-15 vuotta vanha ja sitten jos olisi laittanut nää 15-16-vuotiaana tai 15-vuotiaana, niin se meinaa sitä, että Testosko on laittanut nämä 3 vuotta sitten, mikä meinaa sitä, että se oli laittanut pyydellyt näitä kuvia 13-12-vuotiaalta, silloin kun se on itse ollut 15-16 vuotta vanha. Eli mä nyt laskenut tätä päin vittua. Älkää ottako tätä minä semmosena saatana faktana, koska mä nyt taas vaan analysointia ja tällaista, että mä vittu niin, että mä en ole täysin varma, että laskenko mä tätä edes vittu oikein, mutta jos mä oon laskenut tätä päin vittua, tommoista ala-asteen matiikan laskua, niin se meinaa sitä, että Testosko on laittanut noita tai pyydellyt noita kuvia silloin, kun hän on ollut noin yläasteelta siirtymässä ammattikoulun tai lukioon, niin siinä iässä pyydellyt tuollaisia seksuaalissa yhteisökuvia tytöiltä, jotka on siirtymässä ala-asteelta yläasteelle, mikä on sillä lailla aika paha. Se ei mun mielestä auttaa sitä Testoskun tilannetta yhtään, koska mun mielestä kun sä oot siinä iässä, niin sun pitäisi vittu ymmärtää, että no ei saa tehdä. Ja jotkut on sanonut sillä lailla, että tuo ei ole niin paha, koska Testosko, koska siinä on vaan 3 vuoden ikäero, niin mä oon sitä mieltä, että se ei ole varsinaisesti se ikäero se ongelma tässä, vaan se, että ne iät on se ongelma, koska jos 23-vuotias ja 20-vuotias on parisuhteessa, niin se ei ole eihän ketään kiinnosta yhtään, se on ihan normaalia tällä lailla. Mutta sitten jos vittu just joku 15-12-vuotias on sitten parisuhteessa, niin se on vähän outoa jo.
koska 15-vuotias on se on niin paljon niinku kehittyneempi ja vanhempi kuin sitten se 12-vuotias. Että 12-vuotias on vittu kutosluokalla ja 15-vuotias saa jo mopokorttia ja on rikollisessa vastuudessa. Niin se niinku ne iät on se ongelma. Eikä varsinaisesti se ikäero. Nähdään, mutta se ei näytä 15-vuotiaalta lapselta siinä. Se on silleen... Mä en ollut Sulla on kunnon kroppa siinä jo silleen... Tosi paljon oikeesti oskutodisteita. Joo, ja niistä ei oo kauaa. Sanoa, mutta sillä saat että sulla on ollut testokroppa, kun sä oot ollut 15. No mulla on ollut silloin lihaksia myös. Mut sä et näytä... Se on niinku se ei oo niinku mitä on 15-vuotiaan keho. Silleen mä näytin 15-vuotiaan. Mistä sä tiedät, että miltä mä näytin, kun mä olin 15-vuotias? Koska kyllähän nyt ihminen voi... Kattokaa joko ne kuvat ja verratkaa sun naamaa. No jos sä sanot, siis oikeesti mä en liity tähän mitenkään enempää. Mut mun mielipide tää on, mä sanon vaan mun mielipide. 13-vuotias. Joo. Mä olin 15-16 silloin. No mut silti, ne mä en oo painanut 16-vuotiaan. Mä en voi ikinä kuvitella, että sillä laitettaisi mitään oikein. 16-vuotias, sori. No mut silti, mun sisko on koska pieni vielä. 13-vuotias ihminen tämän siitä, haluaako hän harrastaa minkäännäköistä seksuaalista kanssakäymistä. Mä en tiedä monta kertaa mä oon pyytänyt vittu anteeksi. On hiljaa, mä en tiedä monta kertaa mä oon pyytänyt julkisesti anteeksi. Ei se auta, sä oot tehnyt vahinkoa. Mä en tiedä monta kertaa mä oon pyytänyt julkisesti tästä anteeksi, eli jengi on tullut niin paljon kysyä anteeksi pyyntö ihan kaikkea. Mä oon tehnyt niin, mä oon pahoillani mun virheestä edelleenkin tähän päivään. Kadun niitä ihan syvästi. Ja mulla on ollut tosi vaikeet ittenikaan, kun mä oon miettinyt, että onko sä oikeesti lopettaa? Sama puun loppuun, älä kesketä. Niin mä oikeesti... Niin. Mä oon todellakin pahoillani. Mulla ei ollut mikään helppo niinku menneisyys. Se edelleenkin painaa mua tähän hetkeen asti sitä, mitä mä oon tehnyt. Ja se ei oikeasti ole helppoa niinku, tiiäks, elää itseskaan, kun kaikki näkee sut oikeasti semmosena huonona ihmisenä. Vaikka mä oikeasti hyvä sydäminen, mutta mä oon tehnyt paljon paskoja juttuja mun elämässä, niin kuin moni meistäkin on tehnyt. Joten tavallaan niin se ei niinku määritä aina sitä, että ketä sä oot tänä päivänä, jos sä oot tehnyt joskus nuorempana jotain paskaa. Ja se on ollut vaikeaa. Mä en oo itekään tainnut 100%, mitä mä oon tehnyt niissä tilanteissa, koska mä oon ollut niin lapsi. Mä oon henkisesti ollut lapsi edelleenkin silloin, kun on tapahtunut, joten mä en oo voinut miettiä, niin kun, että mitä tässä voisi seurata tai näin poispäin. Joten se oikeasti niinku edelleenkin sisimmissään mun takaraivoissa tälläkin hetkellä niinku, oikeasti on vaikeaa käsitellä ne asiat edelleenkin, koska en mä oo yhtään ylpeä siitä ja ei pitäisikään olla. Joten tänäkin päivänä niin se niinku hauntaa mua englanniksi, hauntaa mua. Tää ei liity varsinaisesti... Muistinpanot on täällä, just oksasin kivasti esille. Tää ei liity varsinaisesti tähän aiheeseen, mutta mua vähän vituttaa se, että mitä jengi nykyään niinku puhuu tällä lailla englantia ja suomea niinku sekaisin, kun ne ei niinku vittu ymmärrä, että mikä on niinku se oikea niinku termi suomeksi. Että tuossa se olisi voinut sanoa, että sitä vaikka kaduttaa tuo homma, mutta se jostain helvetin syystä sanoo, että sitä hauttaa tää. Se on vähän, tuossa tulee vähän tulee vähän mieleen se, kun Stagalla oli siellä Teo Kulehmaan sille, että mä respektaan sua. Että toi kuulostaa aivan niinku vitun vammaiselta, että miksi sä et voi vaan sanoa, että sä arvostat sitä tällä lailla. Että tää on niinku, mua vituttaa tää henkilökohtaisesti se, että puhutaan englantia ja suomea niinku suomeen sekaisin. Se kuulostaa perseeltä, se kuulostaa homolta ja mua vituttaa tuo aivan vitusti. Et älkää vittu puhuko tuolla lailla, saatana. Noi asiat, se ei oo yhtään niinku hauska elää itseskaan, kun nämä asiat on mennyt näin pitkälle ja mä oon tehnyt näitä. Oon saanut paljon enemmänkin screenshotteja ja todisteita, että tosta ei oo kauaa. No lähe vittu, lähe. Oo hiljaa siellä. Älä vittu. Älä säkin. Jos sä oot tehnyt väärin, ota vastuu. Ota vastuu, kuinka monta anteeksipyyntöä mä oon tehnyt Suomeen? Ainakin 3. No siis teistä Osko on pyytänyt aika... Siis se on pyytänyt anteeksi tosta, mutta se niinku anteeksi pyyntöjen laatu, niin mä en tiedä, onko se ihan hyvä ollut aina. Sitten pyysi anteeksi YouTubessa siitä. Se vissi oli ihan semmonen OK-taso anteeksi pyyntö kai sillä lailla, että no siis vittu, jos tekee vieläkin hommaa, niin mä nyt sitten tiedän, että vittu, että onkohan sillä mitään niinku painoarvoa käytännössä, jos se on virheestään oppinut tällä lailla, mutta kuitenkin on YouTubessa pyytänyt anteeksi tosta, mutta mä en tiedä lasketaanko sitä oikein, kun se on poistanut sen video. Ja ainoa asia, miten sä löydät, on se, että sun pitää niinku oikeesti etsimällä etsiä se. Ainoa niinku tapa, miten mä löysin, se oli, että se oli joku ottanut klipin siitä,
ja sitten laittanut Reddittiin se, että vittu, että on niinku hyvät anteeksi pyynnöt, jos saatana pitää niinku helvetti etsiä vittu jostain Redditistä. Niin. Toi oli myös syy siihen, että miksi mä en ollut kattonut sitä anteeksi pyyntöä kokonaan, oli se, koska, tai siis tuo, että mä en pystynyt katsomaan sitä, kun siitä oli vittu, sitä ei ollut enää niinku Testoskun kanavalla, että se oli vaan niinku vittu Redditissä tuo yksi klippi, niin mä en pystynyt sitä oikein sitä pidemmälle katsoa, niin mä en sitä oikein osannut siihen niinku sillä lailla kommentoida, että oliko se niinku sillä lailla hyvä anteeksipyyntö tai että onko se sanoa siinä jotakin muuta, mutta niin, pointti tässä on nyt se, että, niinku, että tuo niinku vittu, että tuossa ei oikein mitään järkeä, että sä niinku teet anteeksipyynnön ja sitten niinku poistat sen. Toinen on se, että tai siis toinen anteeksipyyntö, mitä Testosku teki muistaakseni, oli Snappiin. Mä katon sen tässä nyt, kun mä oikein muistan, että miten se meni. Pahoittelut tässä, jos kuvakulma on vähän outonut yhtäkkiä tai muuttunut yhtäkkiä, koska mulla tuli vähän teknisiä ongelmia ton puhelimen kanssa, koska yllätys, puhelimella ei kuulu kuvata vittu tuntikausia videoita samalla aikaan kun on teepattuna seinään. Joo, siinä meni vissiin tilaa täyteen tai jotain, niin mun piti siirtää tuosta puhelimelta tuolle koneelle otot, niin vittu saa kuvattua tän loppuukin. Toivottavasti siinä on nyt tilaa siinä puhelimessa, että nyt voi perkele kuvata loppuun tän paska. Niin. Mä katsoin nyt tää Testoskun vittu. En kattonut Testoskun vittua, vaan katsoin sitä anteeksipyyntöä vähän kattelin, niin se oli vähän semmonen, enemmänkin semmonen niinku se tunnustusvideo kautta selitysvideo pikemminkin, eikä oikein semmonen anteeksipyyntövideo. Ja niin mitäköhän vittua mä olin tässä jo mainin. Se on tehnyt YouTubeen se yhden anteeksipyyntövideo, mikä se oli poistanut. Ja sitten sen tuon tunnustusvideon, niin sitten se oli TikTokiin tehnyt semmosen semmoisen videon tuohon aiheeseen liittyen, mutta sekin oli semmonen, se oli selitysvideo, eikä semmonen anteeksipyyntövideo, missä se selitti, että se on että joo, että näin on päässyt käymään, mutta mä olin 15, niin mä tein toi, ja mä olin ihan lapsi silloin itse. Tai niinku tuolla lailla selitti, että niinku vittu, tää niinku semmonen selitysvideo, missä se ei pyytänyt oikeastaan anteeksi keneltäkään, ja sitten kans selitti se paskapuhetta. Sitten kun kans niin no en mä tiedä sitten kans se, että se hakkas ne jotkut jonnet vissiin, kun niillä oli niitä kuvia. Mä en sit siitä tiedä sillä lailla, että niinku antaako se anteeksi nyrkeillä vai mikä sit siinä oli se niinku homman nimi. Eikä siis tässä jokaisessa on nyt ollut vähän niinku semmonen, että se on kerran pyytänyt oikeesti anteeksi, mutta nää monet muut on enemmän sitä, että se selittelee sen homman ja niinku koettaa pitää omia puoliaan siinä hommassa ja niinku vähän uhriutuu siinä kanssa yleensä. Ja ei niinku suoraan niinku pyydä anteeksi ja ota sitä niinku ällää siinä. Ja, tai siis niinku, niin se ei pyydä suoraan anteeksi siinä niinku, niitä sen tekosia ja niinku ota sitä vastuuta vastaan käytännössä siinä ja ota sitä paskaa niskaansa niinku sen kuuluisi. Vaan se on enemmän sitä, että se niinku koittaa käytännössä, tai se ainakin tuntuu siltä, että se niinku koittaisi niinku ikään kuin selitellä omia tekosiaan. Eikä ihan täysin sitä, että se niinku pyytäisi anteeksi niistä ja sillä lailla. Ja mä oon pahoillani siitä, mitä mä oon tehnyt. Mä oon pahoillani syvästi siitä, mitä mä oon tehnyt. Rauhoitutaan vähän. Voiko Rauhoittukaa te. Mä oon pyytänyt anteeksi, tehnyt kaikkeni sen eteen, että mä voisin hyväksyä. Mä oon tehnyt niin monta asiaa, mitkä vois niinku silleen tehdä tilanteessa paremmin. Ainoa asia, mitä Testoskon käytännössä tehnyt, on niinku, no me käytiin äsken läpi noin anteeksipyynnöt ja minkä takia ne on aika paskoja, mutta se niinku, mä en tajua oikein mitä se meinaa tossa kohtaa, koska siis se niinku, ei se ole muuta tehnyt kuin uhriutunut tossa. Et jos me mennään kattoo sen YouTube-kanavaa, niin se on tehnyt somekiusaamisesta aivan vitu monta videota, tai noin 2 videota. Ei pitäisi olla yhtään videota saatana, varsinkin kun on itse tehnyt väärin. Mutta kun siitä puhutaan edelleenkin tänä päivänä, niin mulle on vaihtoehto hirveästi kertoa, niin kuin, että kertokaa mulle mitä mä tekisin vielä. Että mä voisin hyvittää mun menneisyyden teot. Kertokaa mulle, koska mä oon kauan halunnut tietää sitä. Periaatteessa mä en tiedä, voiko tässä tilanteessa käytännössä tehdä yhtään mitään. Tai siis voithan saa niinku kunnolla pyyntää anteeksi ja sitten niinku sillä että sä jätät sen YouTubeen tai sillä että se niinku jättää sen YouTubeen sen anteeksi pyynnön kanssa eikä niinku poista sitä jotakin erillisen videon eikä tuolla lailla niinku videon loppuun laita sitä, vaan niinku kunnolla tekee anteeksi pyyntövideon, jossa myöntää tehneensä väärin eikä yritä sillä lailla niinku selitellä omia tekoisia tai pitää omia puolia niinku siinä, vaan niinku ottaa sen niinku häpeän ja sen vittu vastuun ja sitten selittää, että tää oli vääriä, että pyrin opinteostani ja vittu pyytää anteeksi ja ottaa sen saatana
ottaa vastuunsa, perkele, niinku vittu pitäis saatana, kun tekee väärin. Sitten kans se, että lopettaa tuon uhriutumisen, ei tee enää videoita siitä, että miten sitä kiusataan, eikä niin, no en mä tiedä, en periaatteessa tuossa noin voi tehdä, tai siis noin voi tehdä ja kannattaa tehdä. Ainakin niin mä itse tekisin, jos mä olisin noin tehnyt, mutta en mä nyt sitten tiedä, että sen jälkeen ei oikein voi tehdä enää mitään ja sen jälkeen tulee saamaan sitä paskaa niskansa, eikä siinä voi oikein tehdä muuta kuin niinku ottaa sen paskan vastaan. Se on ite itsensä tuohon tilanteeseen itsensä joutanut ja niinku, kyllä mä tajuan, että kaikki tekee virheitä ja että kaikki ei ole täydellisiä ja kaikki tekee virheitä. Kyllähän mäkin on mä paskoin housuun kerran ala-asteella, kun mä menin kouluun. Mä ajoin kerran melkein lapsen päältä, kun mä ajoin pyörällä. Kun mä en keskittynyt eikä kattonut mun eteen. Mun kaveri kerran, tai tutun kaveri, kerran löysi kännissä tää mun tutun kanssa jonkun kiväärin vissiin. Ja sitten ne otti sen sieltä jostain vitun varastosta ja oli sillä, että joo, ei tätä ole käytetty pitkään aikaa, ei tätä ole ladattu. Ja sitten perseili sille jonkun verran, sitten ne painoi jossain kohtaa liipasinta ja... Kato, vasemmassa oli kuti. Vittu, niillä oli reikä seinässä sen jälkeen. Mut kaveri kerran me oltiin silloin kahdestaan. Mä en ollut pilvessä, mutta se oli pilvessä. Ja sitten niin, se meinasi eksyä hotellihuoneen rappusiin, kun sä luulit, että se oli Pariisissa. Kaikki me tehdään virheitä, kaikki kusee jossain kohtaa, kaikki vammailee välillä, kaikki mokaa jossain kohtaa. Niin, mutta niinku kaikilla virheillä on kuitenkin vastuunsa ja niistä kuuluisi oppiakin. Ja esimerkiksi se mun kaveri niin ei ole sen jälkeen enää polttanut pilveä ja toinen kaveri ei sitten sen jälkeen ollut vähän tarkempi sitten aseiden kanssa. Ja sitten mä oon oppinut, että kannattaa käydä aamupaskalla ja kannattaa olla vähän hereillä liikenteessä. Ja teistä kun pitäisi oppia se, että jos se laittaa vielä noita kuvia, niin ei laittaisi enää noita kuvia. Ja pitäisi oppia ottaa vastuu tosta. Ja niin kuin mä tuossa aiemmin sanoin, niin teolla on myös vastuunsa. Niin kuin tuossa kaverilla oli se, että se sai se joka oli pilvessä, niin seuraamus siinä, että se otti liikaa hassista, niin oli se, että se oli aivan vitun pilvessä sitten siellä portaassa, oli ihan vitun mankelissa ja sai helvetinmoiset huudot se vanhemmilta. Ja sitten mä en tiedä mikä sillä kiväärikeisarilla, että mitä sille sitten kävi, mutta sekin varmaan saa jotain. Ja meikäläinen sitten, mä oon ajanut sen lapsen päältä, niin mä en sitten tiedä, että ei siitäkään edes tullut mitään, mutta olisi tullut aivan vitunmoiset niinku palautteet, jos olisin osunut siihen mukulaan. Kaikilla on, oli ihan kummalliset esimerkit mulle tossa, mutta pointti on se, että kaikilla virheillä on kaikki tekee virheitä, mutta niistä pitäisi oppia ja niillä on seuraamukset kanssa. Ja tässä tilanteessa testauskun seuraamukset näyttäisi olevan se, että sille vittuillaan tosta hommasta ja sille ei voi mitään oikein. Ja jos testausku ei sitä kestä, niin sen ei ole pakko olla somessa. Ja kyllä mä nyt tajuan, että se voi olla vähän perseestä, että jos sun unelma on ollut se, että sä teet kontenttia ja että sä menestyt ja sitten sulla käy tuolla lailla, mutta se ei perkele. Vittu saatana helvetti. Sille ei oikein voi mitään ja tuo on itselle aiheutettua, niin ei siinä oikein voi tehdä mitään muuta kuin ottaa se kritiikki vastaan ja vittuilu vastaan ja oppia virheistään. Mutta kun siitä puhutaan edelleenkin tänä päivänä, niin mulla on vaihtoehto hirveästi kertoa, että kertokaa mulle mitä mä tekisin vielä. Että mä voisin hyvittää mun menneisyyden teot. Kertokaa mulle, koska mä oon kauan halunnut tietää sitä. Kertokaa. Tee niinku mä teen nyt. Haistutat vitut vaan niille kaikille. Se on kyllä oikein. Se on kyllä hyvä asenne. Hyvä. Koska reaalisesti sä et voi mitään sille, mitä sä oot tehnyt menneisyydessä. Se pääasia on, ketä sä oot tänään. Ja jos sä oot oppinut sun asioista, se on se pääasia. Et mä en tuomitse ihmisiä, jos niillä on ollut paska menneisyys. Mä katson, että minkälaisia ne on tänä päivänä ja mitä ne tekee tänä päivänä. Jos jotkut ihmiset ottaa tunteesi siitä, että minkälainen mä oon ollut, niin hei, katsokaa kuka mä oon tänä päivänä. Mä oon täällä näitten kanssa. Jos sut kutsutaan Suomen Fish Tankiin mukaan, niin se olisi varmaan monelle muulle semmoinen pieni herätys, ja kertoisi mulle siitä, että millaisena ne nähdään netissä ja tällä lailla näin. Testauska on tuskin kutsuttu tää mun mielestä kuvaa aika hyvin sitä, että se näkee itsensä aika narsistisesti tai sellaisena aika hyvässä valossa sillä, että se ei oikein tai ainakin se tuntuu siltä, että se ei oikein ymmärrä tehneensä asioita, että se ei ymmärrä sitä, että se
tekee asioita väärin ja se, että se vaikuttaa siltä, että se niinku näkee itsensä aika ylhäällä. Koska kuka tahansa muu tuossa osaisi varmaan päätellä se, että jos mut kutsutaan paikkaan, mikä on niinku käytännössä se niinku koko teema siellä sama kuin Fishtankissa, eli sinne kutsutaan tämmöisiä saatana niinku vitu hulluja tänne ja sitten perseilemään ja sitten mitä kuvataan ja mitä tää striimataan tuonne niinku nettiin ja sitten täältä äänestetään aina kuin helvettiin sieltä. Ja vielä kun siellä on niinku tuolla kaikkea niinku maailman Lassi Kulmanit ja Juhana Tegelbergit, vittu. Luuleeko teistä Osku, että tännekin on kutsuttu sinne sen takia, koska ne tekee niin hyvää kontenttia? Vai onko ne sen meemi-arvon takia sinne kutsuttu? Teistä Osku niinku sitä ei kutsuttu sen takia tonne, että se olisi niinku, kun se on iso äijä ja kun se tekee niinku jotenkin hienoa kontenttia, vai kutsuttiin sen takia, koska se vittu on meemi ja se niinku kuka tahansa muu ymmärtää sen tossa, mutta tää niinku vastaa mun mielestä erittäin hyvin sitä, että miten teistä Osku niinku luulee liikoja itsestä ja miten se niinku näkee itsensä niinku, tää niinku kuvastaa se ego aika hyvin. Tuossa oli ne kaikki saidiklipit, mitä mulla oli ideana käydä läpi. Netti ei toimi, mua vähän vituttaa. Mä ajattelin, kun me puhuttiin tuosta teistä Osku egosta, niin mä ottaisin niinku vähän mainitsisin sen, että miten se aina, jos joku kritisoi sen noita asioita, mitä se on tehnyt, tai niinku mitä tahansa siihen liittyvää, niin ne on aina heittereet ja ne on aina vaan kateellisia sille, kun se on menestynyt ja sillä on ihosoppi haakka. Vihaajat ja kateelliset ihmiset on aina sua askeleen alapuolella. Mä voin sanoa, että kukaan ei ole teistä Oskulle kateellinen. Tai en mä tiedä, varmaan jotkut pedofiilit, kun se ei ole joutunut linnaan vielä, mutta teistä Osku niinku, se ei oo vittu, se on meemi. Ja kukaan ei oo sille kateellinen, eikä tule ovemaankaan. Muskelit tänne ja saatana sasseen! Kato meneitä! Ne näyttää helvetin hyvältä! Seuraava niinku video kautta aihe, mihin mä ajattelin, niinku, minkä mä ajattelin käydä läpi tai että mihin mä ajattelin reagoida, on tämä teistä Osku Roinan käyttäminen tai Roinan aloittaminen. Mä nyt käyn tässä videossa sillä lailla läpi sitä, että se käyttää Roinaa. Koska mä en vittu tiedä, mistä mä puhun silloin, jos mä käyn sen läpi. Tai niin, mä en tiedä tästä yhtään mitään. Mä linkkaan tähän videodeskiin tämmösen videon. Tässä videossa tää joku mä en tiedä kuka vittu tää on, mutta tää käy paljon paremmin sen asian läpi ja se niinku tietääkin mistä se puhuu, niin kattokaa tämä, jos jaksatte. Mutta elikkä siis mä tuun kritisoimaan Roinan käyttöä, koska mä en tiedä vittua, mä en tiedä mistä mä puhun. Tai siis mulla ei mitään vittua mä selitän silloin. Hyvä suomen kieli. Mutta mä tuun käymään läpi sitä, että miten se tuo asiaa esille ja näin. Moi jengi, ja tää on varmaan semmonen video, mitä reellisesti ketään ei osannut odottaa, koska kuten näette otsikosta, tänään me käsitellään vähän erilaisia asioita ja niin sanotusti elämänmuutoksia. Tänään on tosiaan maanantai, kello on 2:30. Viime talvena 2024 mä aloitin steroidien käytön ja silloin niin siitä tuli ihan saakelin iso meteli, kun mä aloitin steroidin käytön. Mä siis kokeilin steroideja talvella ekaa kertaa ikinä mun elämässä ja mä vedin tosiaan sen 2 piikkiä talvella. Siitä tuli tosi iso semmonen halo ja sen jälkeen ihmiset rupes sanoa, että mä en oo natu tai silleen, tiedätkö, että rupes vittuilemaan mulle, että ketään ei oikeasti kiinnosta. Ne tykkäs vittuilla mulle, mutta reellisesti ketään ei kiinnosta. Joten siksi me ollaan tänä päivänä tässä tilanteessa. Tää nyt ei ole varmaan mikään yllätys kauhean monelle teille, mutta mä nyt aloitin taas jälleen kerran steroidien käytön. Mä kuvaan tätä tällä hetkellä täällä takapihalla ja mulla on aika paljon kerrottavaa siitä, koska monet on tullut kysyä multa nyt, että onks mä natu, mikä kuuri mulla on, näin poispäin. Joten hei, tässä videossa sä saat tietää tasan tarkalleen mitä mä käytän, paljon mä käytän viikossa, mitkä määrät. Mutta ennen kuin mä kerron mitä mä käytän ja mitkä määrät, niin mä ajattelin tästä pikkuilla lähteä symille mun kaverin ja kuvasin itteni siellä, mikä on vähän outoa, mutta jos on niiden säännöt, mä en noudata niitä jatkossa. Muutenkin PTV-gym on enemmän mun paikka silleen, koska jos vertaa tätä Sportsgymin Parasille PTVtä, PTV-gymillä on niin paljon parempi se salihenki ylipäätään. Mä viihdyn siellä tosi paljon paremmin siellä PTV-gymillä ja siellä on parempi musa, paremmat laitteet, parempi viba, tiiäks, kaikki on parempi siellä. Et jos sä oikeesti oot niinku kilpailuhenkinen boda ja sä
haluat niinku bodata oikeasti kunnolla ja sulla on sitä bodausta sun veressä. Sä otat sit irti enemmän kuin mitä muut ottaa rehellisesti. Että sä haluat sitä enemmän kuin kukaan muu ja sulla on suunnitelmia sen kisalla, niin PTV kyllä. Se on sun paikka. Nää pikkusalit esimerkiksi tää Sportskymi, missä mä kävin, niin siellä käy noita kuntoilijoita ja ne ketkä treenaa niinku terveyden vuoksi. Mä en oo enää semmoinen. Mä haluan ottaa bodauksen next levelille. Mä haluan ottaa bodauksen next levelille, mutta silti lopetan bodauksen ja aloitan nyrkkeily. Sen jälkeen kun mä oon aloittanut roinan uudestaan. Miksi me ollaan tässä tilanteessa, miksi mä rupesin käyttää roinaa, koska mä haluan oikeasti niinku maksimoida bodaukseen. Toki mä olisin voinut aloittaa myöhemmin, 20-vuotiaana, 25-vuotiaana, mutta ketään ei rehellisesti kiinnosta. Ja mä tiedän, kyseessä on mun terveys, mutta mä tiedän nyt tasan tarkalleen, mitä mä tuun tekemään tässä jatkossa. Mulla on vähän suunnitelmia ja tiedätkö, mua ei hirveästi kiinnosta. Mä skippailen tätä, kun tätä samaa paskaa. Mä koitan nyt päästä niihin pointteihin, niinku, tai niihin kohtiin, mitä mä haluaisin niinku kritisoida, kun tää on vähän vittumaista katsoa tätä, kun tää ei oikein, tää voisi olla 5 minuuttia pitkä tää video, mutta tää on vittu 20 minuuttia, melkein 15 minuuttia. Siis, vaikka mun terveys on kyseessä tässä myös, että niinku roina ei ole mikään pikkujuttu, niin tiedätkö, mä halusin aloittaa. Mä tein sen, koska mä itse halusin aloittaa. Ja se on tärkeä juttu elämässä, että kuuntelette mitä te haluatte elämältä. Te ette kuuntele ketään muuta, älkää kuunnelko edes teidän vanhempia. Se on se eka asia, mitä mä niinku haluaisin niinku kritisoida sillä lailla, että muahan ei käytännössä kiinnosta vittuakaan mitä Testosku tekee, mutta Testoskulla on varmasti niinku nuoria faneja. Tai ainakin siltä näyttää, että no siis kyllä vittu se suuri osa se faneista varmaan on niinku niitä, jotka seuraa sitä sen takia, koska sillä on tuo niinku 0-10 meemin takia, mutta sillä on myös niinku nuorempia faneja ja niinku oikeita faneja, jotka seuraa sitä sen kontenttia. Mä en tiedä, onko tuo hirveä onko tuo niinku ihan asiallista niinku, tai niinku, onko tuohon niinku ihan oikein sanoa tuolla lailla, että ei kannata kuunnella teidän vanhempia edes, tai jotain käytännössä. No ei se suoraan kannusta roinan käyttämiseen, mutta se mitä niinku tuon koko videon aikana sanoo on se, että no mä editoin ne pätkät kun mä en jaksa katsoa tota videota, kun se jauhaa sönköttää tossa jotain paskaa ja selittää, siis tuo video voisi olla 5 minuuttia pitkä, niin, mutta se on 15 minuuttia pitkä, niin mä en jaksa nyt jauhaa ja etsiä niitä kohtia, ja mä nyt selitän tämän mun homman tässä. Vittu sillä on ukkonen. Selitän tämän mun homman tässä ja sitten niinku laitan esimerkkiklippejä tähän. Ja se tuossa kohtaa esimerkiksi sano sen, että ei kannata kuunnella teidän vanhempia, jos te haluaa, ja vittu, siitä saa sellainen kuvan, että se niinku ikään kuin suosittelisi sitä roinan käyttöä. Vaikka se ei suoraan sano, että näin kannattaisi tehdä, mutta se niinku puhuu just tuolla lailla, että tällä lailla niinku pitää tehdä, jos haluat niinku vittu kisata ja kannattaa niinku tehdä tässä sun unelmia. Kannattaa käyttää roinaa, jos haluat oikeesti niinku vittu kehittyä. Mä tiedän, että se ei sano tasan tarkkaa tuolla lailla, mutta se niinku vittu se kuulostaa samalta ja siitä saa melkein samanlaisen kuvan. Varsinkin jos on joku Jonne, joka vittu kattoo tätä. Tästä koko videosta tulee enemmän semmonen niinku fiilis, että se niinku ihannoi sitä roinan käyttöä, eikä ihan täsmälleen semmonen, että niinku, mä en tiedä, se voi olla kans, että mä tulkitsen tää nyt jotenkin ihan päin vittua, mutta mulle ainakin tuli semmonen niinku olo, että jos mä olisin katsonut tätä 15-vuotiaana, niin mulle olisi tullut niinku positiivinen kuva roinasta. Että niinku mun mielestä, mä en tiedä, että olisiko toi niinku välttämättä edes pitänyt niinku mainita, tai jotenkin mainitaan sillä lailla liian niinku, sä jotenkin niinku julkaiset sen tiedon, että sä niinku vittu käytät roinaa. Mun mielestä se olisi voinut olla sillä lailla, että sä voisit vaan niinku mainita sen niinku lyhyellä 5 minuutin videolla. No okei, se olisi ehkä vaan vähän vammasta, mutta sillä lailla, että sä vaikka mainitsit sen jossain videon lopussa, että en ole enää naturaali tai sitten jossakin snappipäivityksessä tai jotain ja sitten selität sillä lailla vittu jotenkin, että en suosittele tätä, mutta vittu teen itse näin. Eikä sillä lailla, että miten se niinku tossa selitti sen. Sitten kans se, että niinku miten se unboxas yhdessä kohtaa tuota videota sen roinapaketin ja sitten selitti sitä, että mulla on reidet, vittu, nää kasvaa nää reidet. Ja vittu, että nyt tuntuu jotenkin enemmän testoa tällä lailla. Se on vähän kuin sama, jos mä tekisin video, missä mä tai jos mulla olisi samanlainen. Voi vittu kun nämä lakanat. Nää ei oo muuten, nää ei oo verhot. Nää on lakanat. Mulla ei oo verhoja tässä mun huoneessa ja mä haluaisin, että tää näkyy tää takapiha, niin mä laitoin vittu verhot tähän, teippasen kiinni ja ne tippuu saatana aivan koko ajan tästä. Mun mielestä se on melkein sama, että jos mulla olisi
samalla niinku jos mä olisin yhtä suosittu tai jos mä olisin yhtä suosittu kuin Testo-Osku ja mulla olisi tai mulla olisi yhtä paljon tilaajia ja seuraajia kuin Testo-Oskulla ja yhtä suuri yleisö kuin Testo-Oskulla. Ja sitten mä tekisin semmosen video, missä mä alkaisin selittää, että joo, terve taas kaikille, meitsi taas täällä, heitetään tää vittu. Kattakaapa mitä mä ostin. Joo, elikkä siis tosiaan vittu. Mä ajattelin käyttää tai aloittaa oho, jauhot tippu lattialle. Mä ajattelin käyttää tämmöstä kokaiinia kokeilla tässä videolla. Mä oon kuullut, että tässä tulee tosi hyvä fiilis, koska mä oon vituttanut ja mä oon vituttanut viimeiset 2 vuotta, niin mä ajattelin, että mä voisin saada täällä ehkä vähän piristystä mun elämään. No niin, laitetaan. Tätä kuuluu laittaa tällä lailla niinku viivaa niinku tähän näin. Tällä lailla kuuluisi niinku laittaa tätä näin. No niin, nyt sitä ja varmaan sitä, no niin. Nyt sitä on mainiosti siinä. Sitten otetaan täältä pankkikortti, sitten laitetaan tästä näin. Tästä näin, laitetaan tää tällä lailla tähän näin tälle hyvää viivaa. Näin. Ei kantsi muuten tehdä tällä lailla tai käyttää tätä. Tää on tosi epäterveellistä ja tässä on tosi paljon haittapuolia. Ja tiedättekö te? Kyllä te tiedätte. Kyllä niin, vittu. Ei saa käyttää huumeita. Ja tää on tosi perseestä. Noniin, nyt otetaan tästä. Tarvitaan pilli. Ei löytynyt pilliä. Rupes vähän lisää vituttaa. No, ei kai siinä. Voitais varmaan ehkä vetää nenälläkin. Toivottavasti. Wow! Ei vittu! Ei vittu! Ei vittu make! Joo. Vittu, että tuli pirteä olo. Ei jumalauta, vittu mulla on hyvä fiilis, saatana. Mä voisin vaikka mennä tappamaan jonkun. Siis vittu, ei saatana. Sitä ei aivan vittu, sitä meni joka paikka. Ei vittu tuo sattuu. Nyt ei vittu, että on hyvä fiilis. Nyt niinku saatana on energiaa tehdä videoita lisää ja vittu elämä kokoistaa ja vittu, että on kivaa. Saatana. Mutta tosiaan mä en niinku suosittele tätä yhtään, mutta jos huvittaa, niin tässä mun telegrammi, mä voin myydä teille tätä paskaa. Koira tuli tähän, se ei te ette näe sitä. Mene vittuun siitä. Ei kun mene vittuun siitä. Mene helvet pois. Koira. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa. Piti päästää koira vittuun, kun se alkoi vituttaa. Tämmönen video tällä kertaa. Ensi videossa mä sitten testaan piriä. Mulla on paha olla, mut se ei vaan näy. Sä tiedät, ettei näin pitäis tehdä, ei tää käy. Viimeisenä aiheena mulla olisi tai mä tarkistan, että mikä mulla on viimeinen aihe. Tää pitäis saada nyt pitäis saada tehtyä tää video loppuun, nimittäin on kiireitä. Osko on tehnyt paljon videota, 2 videota siihen, missä se valittaa siitä, että kuinka sille vittuillaan netissä ja tällä lailla näin. Mä kävin tuossa vähän aikaisemmin sitä läpi. Mutta niin, käydään vähän lisää sitä läpi. Testo-Osku on tehnyt tämmösen videon YouTubeen, kun kiusaaminen menee liian pitkälle. Ja me nyt katsotaan tämä video. Mä katon sen ja sitten mä reagoin siihen ja te katsotte kun mä reagoin tähän videoon. Te katsotte kun mä katon videota. Hyvää huomenta jengille. Kello on 4:30 aamulla. Tänään on maanantai ja meitsi ei nukkunut yhtään mitään. Mä nukuin 0 tuntia. Ja tää on vähän tämmönen outo aloitus tähän Tube-videolle. Mut mä miettisin koko yön vision tälle. Miten mä toteuttaisin tän Tube-videon. Mä skippaan tätä videota vähän. Kato perkele. Melkein tyhjä sali. Tuolla joku äijä, mutta melkein tyhjä sali. Tätä me kaivattiin. Tässä meillä on salibägit taas ihan täynnä. Meillä löytyy protskujauheet, PVOt ja sitten tää
kameraan tai alusta, mutta heitetään PV-naamareita. Mä skippailen tätä vähän lisää, kun tässä ei oikein tapahdu mitään vieläkään. YouTuben takia tiiäks kuvaa, koska pitää saada vähän muutakin kontenttia kuin pelkästään se itse videon aihe, mihin tullaan sitten myöhemmin. No me tullaan siihen asiaan myöhemmin sitten. Mä skippaan tätä taas, kun me ei olla vieläkään siinä niinku videoaiheessa. Se on nyt hirveästi, että se on enimmäkseen ollut nesteytystä, mitä on ollut lihaksissa, että se ei ollut mitään lihaksia tullut, vaan mulla on tullut tosi paljon nesteet lihaksiin, siksi ne näyttää isommalta, mutta voima on vähän tullut. Mä käyn kusella, niin sanokaa sitten, kun se on vittu mennyt siihen aiheeseen. Onko se vittu vieläkään mennyt siihen aiheeseen? Nyt se on mennyt. Eihän hyvä. Eihän siinä mennytkään kuin vaan melkein 10 minuuttia. Tää on vittu just se, missä mä jossain kohtaa puhuin, että niinku, missä mä ehkä muistaakseni jonkun verran, mistä mä mainitsin tai puhuin jonkun verran tämän videon aikana jo. Mutta mua vituttaa vaan helvetisti, että miten niinku nää jotkut tekee näitä videoita sillä lailla, että muistaakseni Allu Vlogs teki kans samalla lailla, että tässä on niinku tää videoaihe. Ja sitten tää video on vittu 15 minuuttia, tää voisi olla 5 minuuttia. Ja sitten tää koko video on, tässä on 10 minuuttia tässä perseillä ja tehdään vittu jotain ihan muuta. Sitten tää video on niinku aihe, tai niinku video alkaa tässä niinku, kun on mennyt jo 10 minuuttia. Että niinku, miksi tämä kohta ei voi olla niinku se koko video. Ja mitä vittua, niin tää on ihan perseestä. Se on niinku, samasta mun video olisi ollut semmonen, että mä olisin niinku, että tässä olisi 10 minuuttia ollut se, kun mä vittu käyn kaupassa ja runkkaan tässä. Tai vittu teen teen ihan jotain muuta. Sitten kun tästä on mennyt saatana vittu se joku tunti varmaan, niin sitten mä en nyt sano, että tää on tunnin pituinen, mutta te tiedätte mun pointti, että siinä on mennyt vaan helvetin kauan aikaa. Ja sit sä oot oottanut vitun kauan sitä, niin sitten tää video alkaa. Niinku vittu, niinku perkele. Mua vituttaa tämmönen. Mut joo, nyt me tullaan siihen aiheeseen, miksi te kaikki olette varmaan klikannut tätä YouTube-videoa. Eli miksi mä olin oikein sairaalassa viikko sitten ja mitä oikein tapahtui. Niin nyt mä tuun käymään läpi backstory ihan kaiken. Monet on tullut kysyä tätä, Snapissa on tullut oikeasti lisäyksiä tähän liittyen. Ja paljon on tapahtunut someitten puolesta ja sairaalakeissin jälkeen. Mutta jos otetaan ihan niin kuin taustasta nyt heti alkuun, niin mua on tälleen tavallaan somekiusattu nyt yli puoli vuotta ainakin. Jos sä et kestä sitä, että sulle vittuillaan netissä, niin ei kannata ehkä tehdä someen kontenttia, koska sä tuut saamaan vittuilua aivan sama mitä sä teet, tai mitä sä oot tehnyt, tai millaista kontenttia sä teet, niin se vaan toimii. Kyllähän niinku vittu, kyllä kaikki saa tuommoista kontenttia. Ja mä en tiedä sillä lailla, että onko niinku, jos teistä usko niinku se ottaa niin itteensä tosta, niin mä en tiedä, että minkä takia se sitten itse niinku. Joo, mulla ei ollut, tai siis mä artikuloin tässä videossa tuon niinku tän tulevan kohdan aika paskasti, niin mä ajattelin, että mä nyt niinku jälkeenpäin selitän niinku tämän paremmin, vaikka tässä tuleekin varmaan huonolaatuisempi, mutta sentään jengi saa niinku selvää, että siitä, että mitä vittua mä niinku sanon. Eli siis teistä olisiko niinku se tuo on mun mielestä hirveän niinku helvetin tekopyhää, että se valittaa noista kommenteista, koska se itekin vittuulee jengille sillä lailla aika paljon. Että tässä niinku yksi esimerkki, että se Testo Osku haasti mut nyrkkeilee. Moro Jesse, hei, miksi susta ei kuulunut yhtään mitään? Sä sanoit, että jos sä hävit sun seuraavan ottelun, niin sä menet eläkkeelle. Ja eikö jos pikkuille aika lähettää tää vanhus eläkkeelle, jos sinne minne se kuuluu? Niin, että se tolla lailla vittuulee. Tuossa oli yksi esimerkki, että se vittuulee. No silloin kun se teki harrasti sitä nyrkkeilyä, sen kuukauden äänestä teki TikTokiin mun muistaakseni tommosia videoita, missä se uhos paljon jengille. Tai mä muistan ainakin se, että se tälle äijälle uhos. Sitten se Takalastakin teki vissiin pari videota, mutta sitten se kans on vissiin jollekin OnlyFans-huorille vittuullut tai jotain. Ja sitten tehnyt vittu, sanon näin. Siis mua ei haittaa tämä, tai mä niinku pahoitan mielensä. Tai mä en välitä tämmöisestä, ja mä ottaisin tätä muuta niinku tähän esille. Mutta niinku, jos vittu nämä on niinku ne vihakommentit, ja niinku nämä on ne vihakommentit,
mistä se pahoittaa mieleensä ja niinku, se maailma niinku romahtuu siitä, että se saa niinku tällaisia kommentteja, niin minkä vitun takia se itse sitten niinku vittuulee muille ja provosoi jengiä. Että niinku vittu pitäisi olla sen verran niinku varsinkin jos sä itse provosoit, niin sun pitäisi olla sen verran selkärankaa, että se niinku, tai niinku vittu, sun pitäisi itse sitten pystyä kestämään niinku semmoinen samanlainen palaute ja vittuilu. Ottakaa huomioon se, mikä teidän pään sisällä liikkuu ja oikeesti niinku tehkää jotain. No niin se änkytti joo, loppuun se käytännössä nyt tuo videossa mä sanoin aikaisemmin, että se olisi olla 5 minuuttia, niin se olisi voinut olla 2 minuuttia oikeesti, koska se jou tai niinku hoki samaa niinku hommaa koko 5 minuutin aikana. Se, että sitä vituttaa sen tiinkin, laittaa niille kommentteja, että se ei käynyt koulussa sen takia tällä lailla näin. Ja se niinku vittu, jos oikeesti menee noin paljon tunteisiin, niin ei kannata olla somessa. Mutta joo, tässä oli suurin piirtein nyt kaikki, mitä mä halusin tässä ottaa esille. Mutta mun mielestä mitä testoskun kannattaisi tehdä olisi, että jos se ei kestä tuota niinku vittuilua, niin kannattaisi lopettaa. Mutta jos se niinku haluaa niinku jatkaa, jos se on vittu niinku ihan pakko jatkaa tuota somea, niin kannattaisi tehdä niinku oikea anteeksi pyyntö, missä oikeasti pyytää anteeksi ja sitten sen jälkeen vaan ottaa sen niinku vastuun ja sen paskan niskaansa. Ja koska sille ei voi mitään enää, koska se on niinku se on tehty jo se homma ja se tulee saamaan tosta paskaa, niin kuin sen kuuluskin. Ja sillä ei oikein muuta vaihtoehtoa kuin ottaa ne seuraamukset ja sitten pyytää anteeksi ja ottaa vastuu tuosta siitä mitä se on tehnyt. Joo, ei mulla oikein muuta. Tää oli ihan paska video. Raiskatkaa se tykkäysnappi ja tappakaa se tilausnappi. Jos tykkäsit videosta, niin hanki apua.